ja se oli meidän oma. Tuskin kätemme yhtyivät kosketukseen, kun jo sulimme yhteen joka solullamme uudeksi, säteileväksi riemulliseksi ihmiseksi. Minä heräsin, sillä hänen lumonsa täytti minut, mutta hän jatkoi unelmoiden, uusia polkuja ulkien. Hän etsi lakkaamatta, ei pysynyt tässä, ei tuossa. Eli ahnaasti jokaisen reitin, meni jokaista reittä pitkin. Ja mitä hän vastasi, kun hylkäsin hänet? Sinä luulet päässeesi minusta eroon, mutta se on erehdys. Et pääse minusta milloinkaan, et elämässä, etkä kuolemassa. Silloin minä katsoin muualle ja yritin elää. Hän astui pimennettyihin huoneisiin. Ja minä eksyin. Näin oli kauan.